Laskujeni mukaan meidän tontilla on 30 oleskelupaikkaa. Niitä on joka vuosi aina tehty lisää, mutta emme koskaan ehditä niissä oleskelee. Jaan muistan väärin. Viime juhannuksena grillattiin tuossa pääoleskelupaikalla talon eteläpuolella. Jäi kyllä ainoaksi kerraksi. Vastakohdat on kauhean suuret. Juuri tämä naapuri tässä on erikoistunut kasvattamaan tuulimyllyjä. Mie olen se, joka täällä raadan aamusta iltaan ja teen yleensä kaikki nämä käytännön asiat. Me ollaan oltu kohta 46 vuotta naimisissa. Ja meillä on haaveena, että oltaisiin 80 vuotta.